Pitkästä aikaa aiheeseen joutsalainen. Tässä olisi nyt joutsalaisen osat, siis näkyvät osat putsattuna tuolla teräsharjalaikalla rälläkällä putsailin ja jarrukliinerillä rasvat pois ja pinelinellä ja niin päin pois. Maalausta vaille valmiina mun mielestä. Ton akselin päänkin, kun se osittain jää näkyviin, niin maalataan sekin ja muuten nämä näkyvät osat. Tuosta jarrulaikasta, niin se nyt on vähän niin ja näin, että kannattaako tätä varsinaista jarrupintaa edes maalata, mutta taidan siihen sillain kuitenkin kevyen kerroksen suhauttaa, kun ruostuuhan se alkaa sitten välittömästi, kun se on putsattu, niin jos ei sinne mitään maalia. Jos sitä nyt joskus käytetään, niin sieltähän se maali palaa sitten pois. Ei nyt kovin paksua kerrosta kannata laittaa, mutta semmonen, että se ei ruostu. Ja siitä kun ne nyt ei hajuakaan, että minkä värinen tämä joutsalainen kuuluisi olla, niin ruiskutetaan se nyt tuolla nuhvin värisellä Normadurilla, kun sitä tuossa melkein litran puteli vielä on nuhviprojektin jäljiltä tallessa. Muutenhan se kovettuu pilalle purkkiin sekin. Se on niin hyvää maalia, että kestää kolhimistakin. Tämä on nyt vähän kaksipiippunen juttu, että kannattaako näitä irrallaan maalata vai olisiko kannattanut kasata ja maalata sitten vasta kasattuna, mutta yleensä tykkään sillain, että nämä pultinreikien ympäristötkin maalattua ja niin ne pultit on muuten tuo sisällä vielä. Pultin kannat tulee maalattua, niin ei jää tuolta, jos sen kasaa, niin se jää tuolta pulttien alta sitten maalaamatta. Taitaa olla vähän sellaista turhaa hienostelua. Näin mä nyt tykkään tehdä. Tämä on sen verran luja maali toi Normaduri, että se kyllä kestää vähän käsittelyä sitten siinä kasaamisvaiheessakin. Ruvetaan suihkimaan. Siinä se on maalaustyömaa. En tiedä, tuliko taas sitten hienosteltua vähän liikaakin. Joku sanoo seuraavaksi, että ei se joutsalainen ton värinen kuulu olla. No, siitä mä oon samaa mieltä. Ei varmasti kuulu olla, mutta en tiedä minkä värinenkään se kuuluu olla. Niin nyt se on sitten nuhvin värinen. Sopii paha hyvin siihen kalustoon. Ja noi pultitkin maalasin tollain, taikka noi kannat. Ja onpahan sitten kaikki näkyvät pinnat maalattu ja ehkä tuohon jarrupantaankin tai tuohon jarrurumpuun meni nyt vähän turhankin paljon maalia, mutta palakoon pois sitten, jos sitä joskus käytetään. Eiköhän tämä mene koriste-esineeksi. Se saa jäädä nyt siihen sitten kuivumaan. Tuo on ihan hyvä ilma ja 3.14 lämmintä. Toi 2-komponenttimaalihan kuivuu ihan hyvin. Vähän matalammassakin lämpötilassa ja tunnin päästä saa jo vaikka sataakin, niin ei se mene miksikään. Seuraavaksi sitten ruvetaan kasaileen sitä. Ne sisuskalut on vielä putsaamatta. Ja sitten siinä kävi sillain, että silloin hommasin 2 Stefaa. Niin mä en tajunnut, että tässähän on itse asiassa 3 Stefaa. Eli tähän tulee Stefa, tuohon päätylaakeriin tulee Stefa ja tähänkin tulee Stefa. Eli nyt vasta tuossa, kun putsasin maalaamista varten, niin sieltä rasvan ja moskan keskeltähän löytyi toi 1 Stefa vielä lisää. Pistin sen tilaukseen sen. Nämä on samankokoiset. Tämä pää ja tämä pää. Se pitäisi huomenna tulla. Sitten pääsee kasaileen tätä ja sitten sen jälkeen pitäisi sitä ainesputkesta hitsailla sille semmonen peti. Eli siihen toiseen päähän paikka tälle päätylaakerille ja sitten toiseen päähän tolle SKF-laakeripukille. Ja
varmaan jonkunmoiset jalat, että se on pikkusen irti siitä pohjatasosta, että se mahtuu pyöriin. Ja se on sitten eri juttu, että tehdäänkö siitä vaan semmoinen näyttelyesineen teline vai tehdäänkö semmoinen, että sen saa jotenkin traktorin nostolaitteeseen kiinni. Siitä mietitään sitten erikseen. Mutta nyt tää saa jäädä kuivumaan ja seuraavaksi sitten sisuskalujen putsaus ja kasaus. Palataanhan asiaan.